No niin, kello tuli 25 yli ja seuraavana tosiaan meillä on vuorossa Matti Suhonen kertoo hiukan tulevista asteroideista ja tähdenpeitoista. Muistaakseni tässä on myöskin, vaikka sulla on toi vuosiluku, niin eikö se ollut tämän vuodenkin juttuja vielä hiukan? Että jo... No, on tämän vuoden. Joo, että pikkasen myöskin tällaista ihan ajankohtaista. Ja sitten mitä on ensi vuonna odottaa? Mutta ole hyvä, areena on sulla. Nyt mä lasken nämä ensi vuonna näkyvien pikkuprojektojen pirkkausjakauman joskus 90-luvun taitteessa itälaisella ohjelmalla. Ja näitä on laskettuna vuoteen 2060 saakka. Magnitudia 11 kirkkaampia pikkuprojekteja löysin 50 kappaletta. Ja niistä magnitudia 9 kirkkaampia niin löytyy 9 kappaletta. Ne on kaikkialla taivaalla esiintyviä. Ja sitten näistä havaittavia ovat Vesta, Eres, Melpomenia, Metis, Amphiabiteen ja Hebe. Ja sitten näiden pikkunatojen ja tuon käpiöplanetan oppositiojen kirkkaudet ovat aulokossa. Vesta saavuttaa joulukuun puolivälin jälkeen kirkkauden 6,4. Ja sitten maaliskuun lopussa magnitudia 7, ja sitten nämä neljä muuta, niin ne on magnitudien 8 ja 9 välissä. Ja tässä kartassa niin on alempana Vestan liike lokakuun loppupuolelta seuraavan vuoden helmikuun loppupuolelle, ja sitten ylempänä on vastaavana aikana pikkuplaneetta Metis. Ja se nimi on näissä oppositiopäivämäärän kohdalla. Vesta liikkuu kaksosista Orionin kautta härkään ja Metis jättää Orionin tähdistön väliin. Keres liikkuu Neitsyen Vindemiatuksen länsipuolelta kahdessa Leijonan Denepolan itäpuolelta. Tänne käy komaan perennykseen tähdistössä. Melkoinen lähtee liikkeelle Alaskalasta, kartuu etelämpään ja sitten myöhemmin pohjoiseen. Ja käyttää tähdistöjä Alaskala ja erinäisuus. Tämä Pekkunetan nimi on kohdassa 2.10.2023. Amphibriteen lähtee elokuun alusta liikkeelle ja pysyy koko ajan kallion täystössä. Oppositio on lokakuun ensimmäisenä päivänä. Hebe liikkuu Gravun täystössä nouseen vuoteeseen suuntaan ja päätyy Aseus Boreus-tähden länsipuolelle hyvää matkaa tästä tähdestä. Tänä vuonna on vielä havaittavissa pikkuneet Vesta, Juno ja Euterpe. Vesta rauhoittaa kirkkauden 6 ja Euterpe on näistä himmeen. Vestan rata elokuun alusta syyskuun puoliväliin on vesimiehen tähdistössä. Juno liikkuu kalojen ja vesimiehen tähdistössä elokuun alusta lokakuun puolivälin havaintoaikaa. Mantua liike on ennen heinäkuun loppupuolella oppositioon syyskuun ensimmäisen viikon lopulla. Ja kirkkaus on 5.8. Ja etenevän liikkeen se aloittaa lokakuun loppupuolella. Ja tänne junalle on tyypillistä, että näkyvyysaikana sen reginaatio muuttuu hyvin voimakkaasti. Ja minulla on vaikea se saada koko rataa mahtumaan 16 asteen korkuiseen karttaan. Nyt etelpeen liikkuu Härän ja Onhan täysistössä lokakuun lopusta joulukuun alkuun. Taantava liike alkaa lokakuun 4. päivä ja oppositiossa on 12. marraskuuta ja kirkkaus on 28. ja etenemään alkaa pari päivää ennen jouluaattoa.
se on etäpäin rata Märäämme leuanaan täysistöissä. Ja preerit on tämä vaalea rykelmä. Että näitä kaikkia ikkunat voidaan tavata opposition väillä pienellä kaupunkilla ja testaa ohjaavata kiikarillakin. Tuosta voisi Matti vielä mainita ehkä sen, että tuossa oli nyt sulla noita tämän vuoden syksyn viikkoplaneetta, ja toi Iiris taitaa vielä olla tämän kuun ajan 9. magnitudia kirkkaampi, että se on, taitaa olla tällä hetkellä, joo, että se lähestyy kohta sitä etenevän liikkeen pistettä, eli liike on hyvin hidasta. Just katon, mitä täällä on. Lambda-tähden lähistöllä kaksosissa, eli se on tuommoinen, on pikkasen 9. kirkkaampi, mutta himmenee sitä aika nopeasti sen jälkeen. Mutta se oli ihan, tuli vaan mieleen tuossa. Mutta tuossa oli noita tuo Vesta tietysti on aika matalalla, mutta se on myöskin aika selvästi kirkkaan. Sitten siinä on aika lähellä Saturnus on itse asiassa niitä hujakoita. Mutta mennään sinne sitten sinne tähdenpeittoihin. Ja tähdenpeiton käsittelee aikaväliä 2022-2025. Tänä vuonna Suomessa peittivät kirkkaista tähdistä Suven eli Enubi, Beta Librae ja Neitsyessä Orvima. Monetoista peittivät tänä vuonna Mars ja Uranus. Suven eli Enubi peitti tammikuun lopussa varhain aamulla. Orvima peitti tänä vuonna 3 kertaa ensimmäisen kerran 11. päivä tätä kuuta myöhään illalla. Ja sitten toukokuussa ja heinäkuussa. Ja Orvima on kaksoistähti ja Gamma Virginis. Ja vuoden alussa kumulatiivinen välimatka oli 3,28 sekuntia ja suuntakulma 355 astetta. Pieni välimatka 0,38 sekuntia oli vuonna 2005 ja kaukaisimmillaan niin 6,88 sekuntia. Ja kometit ovat melkein yhtä kirkkaita ja yhteiskirkkaita 2,8 magnitudia. Ja Orviman peittymissarja on varsin lyhyt. Sen alku oli 8. syyskuuta 2021 ja päättyy 24. heinäkuuta 2023 ja sen kuuluu 26 tapahtumaa. Heinäkuun peittyminen niin se näkyy pimeällä taivaalla. Ja 13.5. peittyminen näkyy hämärässä. Ja heinäkuun 6. päivä peittyminen ei näy Suomessa. Pohjois-Reuna kulkee Ahvenanmaan pohjoispuoleltaan. Ja tämä 11. näkyvyysalue alkaa Islannin ja Huippuluoden välistä, kulkee Jäämeren rantaa pitkin Aasiaan. Etelärinä kulkee Norjan ja Ruotsin etäosien kautta Pietarin lähistölle ja Kaspian merelle. Ja suuressa osassa näkyvyysaluetta on pimeää. Ja Orvima peittyy Helsingissä hyvin lähellä kuun eteläreunaa. Tässä ehdintuo kohta on päämatkan päässä. Ja sitten Orviman toinen komponentti peittyy hieman lähempänä kuun keskipistettä. Punatoista niin Mars peittyy joulukuun 8. päivänä täysikuun taakse kello 6.55 ja tulee esiin kello 7.39. Tässä kohdassa pohjoinen on alhaalla ja kumpikin reuna on kirkas. Ja syyskuussa Uranus peittyy kuun kirkkaan reunan taakse ja tulee esiin pimeän reunan takaa hieman ennen kello 2. Kuu on peittymisen aikana 29 asteen korkeudessa ja esiin tuon aikana korkeus on 36 asteen. Kuu on kaakkoisella taivaalla ja on pimeää. Tänne joulukuussa kuu peittyy 5.12.19.02 ja tulee esiin 9.58
Ja otsikossani on kuudes päivä. Tänne ensi vuoden tähdenpeittojen kirkkaista täysin peittivältä Eta Virginis tunnetaan nimellä Samia ja Alfa Scorpii Antares. Samia peittyy 23. heinäkuuta kello 2015 etelässä 21 asteen korkeudessa ja aurinko on ennen 3 astetta alempana ja vaikutuksia ei ole. Sitten 1. joulukuuta kello 19 Samia peittyy itäkaakossa 12 asteen korkeudessa. Kuu on pienenevä ja siitä näkyy valaistuna 33%. Ja tähtisivua kuun pohjoista reunaa kuvillaan joiden kautta kulttuurilla miinalla kello 3.29-3.31. Samia on 12 tähti kirkkaantua 3.9 ja 5.9 magnitudea ja väli on 0.14 sekuntia ja pienellä pohjoilla näkyvät yhtenä pisteenä. Antares peittyy lokakuun 18. päivänä kello 16.31 etelässä 3 asteen korkeudessa ja aurinkoon 9 asteen korkeudessa. Esiintyvän aikana Antares on nuorisotähden alapuolella. Ja näkyvyysalueeni on tämän kaavion tässä kohdassa, niin että vaan peittyminen on näkyvissä. Ja sitten tämä punainen pisteviiva kertoo, että on päivä. Antareksen peittymissarja alkaa 22. heinäkuuta 2023 ja päättyy elokuussa 2028. Sarjaan kuuluu 69 peittymistä ja Suomessa tapahtuu vain tämä edellä mainittu yksi peittyminen. 12. huhtikuuta 2028 peittymisalue on Suomen kaakkoispuolella. Ja Pietarissa Antares tulee esiin, kun kuu on horisontissa, että sielläkään ei voi havaita. Sitten Venus peittyy 9. marraskuuta 2023 kello 11.37 ja 12.51. Ja Venus on lounaassa 29.15 asteen korkeudessa ja aurinko on 45 asteen korkeudessa. Havainnut pitäisi olla mahdollista. Mars peittyy helmikuun viimeisenä päivänä kello 6.15 ja näkyvyys paranee, kun mennään pohjoiseen. Ussilalla Mars peittyy kello 6.13, kuu on 5 asteen korkeudessa, hieman pohjoispisteestä länteenpäin ja aurinko on yhdessä horisontin alapuolella ja kuu on kasvava. Siitä näkyy valaistuna 58%. Mars tulee esiin kello 6.52 viiden asteen korkeudessa täsmälleen pohjoisessa. Aurinko on 5 astetta horisontin alapuolella. Ja sitten vielä Jupiter peittyy 17. toukokuuta kello 16.33 ja aurinko on näkyvissä. Peittymistä ei voi havaita. Uranin peittymissarja alkoi 7. helmikuuta 2022 Etelämantereen tuntumasta Etelä-Amerikan ja Afrikan väristä. Eurooppaan peittyminen tulee 22.7.2022. Ja Suomessa näkyy 3 peittymistä 14.9.2022, 5.12.2022 ja 2.1.2023 ja 25.2.2023. Uranus peittyy 2. tammikuuta 2023 kuun pimeyden taakse kello 0.27 ja tulee esiin kirkkauden takaa kello 1.28 ja Uranus on kohtaisen korkealla länsitaivaalla. Peittyminen alkaa ystävien länsirannikolta ja siirtyy Atlantin yli Eurooppaan ja Aasian lähiosiin. Euroopassa peittymisen etelärannan kulkee Välimeren pois rantaa pitkin. Peittymisen
Oseani se on maapallon ulkopuolella. Ja tässä on Uranuksen peittymisen kulku. Nyt peittyy pimeän edun taakse ja tulee kirkkaiden takaa. Ja 2024 peittyy 3 planeettaa, Mars, Saturn ja Neptunus. Kaikki peittymiset näkyvät huonosti. Neptunuksen peittymisalue hoitaa Suomen, niin Saturnuksen peittymisalue kattaa koko Suomen peittyminen tapahtuu päivällä. Kirkkaista täysillä peittyvät 2024 Beta Virginis 21. huhtikuuta kello 0.30 pimeällä taivaalla 30 asteen korkeassa Alfa Virginis Spiga peitti jo 16.6. 30. kummikaan peittyminen ei ole havaittavissa. 27. Tauri taas peitti 26. elokuuta peittyminen tapahtuu päivällä ja aivan rannikolla. Ja tämä ensimmäinen Plejadien tähtien peittyminen ja paremmin Plejadien peittymisessä näkyy 2025. Plejadista peittyvät Atlas, Elektra, Algolene ja Maija. Ja peittymisiä tapahtuu koko vuoden ajan. Algolene peittyy 2. huhtikuuta pimeällä taivaalla kello 0.35. Kuun kuudesta ja korkeassa luoteessa taivaalla. Ja se ensimmäinen neljättäinen peittyminen tapahtuu vuorokauden vaihteessa sen jälkeen. Ja tässä kartassa on Eksan, Algolene ja Atraksen peittymisiä esiintulokohdat. Ja se on mainittu tapahtuman järjestys EU:n aika ja magnituudi. Ja kuusta näkyy varsin vähän rakastuna. Eksan peittymisalue ensimmäinen huhtikuuta. Peittyminen alkaa Tyynenjämerellä, kulkee Yhdysvaltojen ja Kanadan poikki ja Grönlannista tuen. Hämärässä on Islannin kohdalla ja pimeällä on sitten Euroopan länsi- ja keskiosissa. Ja peittymisen pohjoisena on ekranin sivua kuun pohjoista reunaa ja Pohjanmaalta jonnekin Suomen lahden pohjukkaan. Tämä oli tässä. Heräskö jotain kysymyksiä tulevista pikkuplaneetoista tai peitoista? Siellä on nyt ainakin tänä vuonna ihan mielenkiintoisia, vaikka nyt siellä joulukuun Marsin peitto onkin täydenkuun aikaa ja se on kuitenkin opposition aikaa, niin saa nyt nähdä sitten. Kyllähän tietysti tuo kuun kirkkaus aina haittaa noita himmempien näkymisiä, mutta parhaita on tietysti ne, jotka peittyy sinne pimeän puolen reunan taakse.